Suomalaisten vihatoimat top 10 brändit on taas julkaistu. Mä oon käynyt ton listan läpi ja googlaamatta kertoo teille, että miksi mun mielestä ne on vihattuja. Ja te saatte kommenteissa sitten sanoa, että kuinka kansanpulssilla mä oon. Starbucks. Suomalaiset rakastaa hyvää kahvia, jonottamista ja ne ei halua tehdä itsestään numeroa. Starbucksissa on pahaa kahvia, jonottaminen on poistettu sillä tavalla, että sä teet itsestäsi numeroa. Citroen, Renault, Fiat, otetaan nämä kaikki 3 kerralla. Me jotenkin ajatellaan, että Euroopassa elämä on niin helppoa ja kepeätä, että siellä tehdyt tuotteet ei millään voisi kestää täällä. Siksi me ostetaankin Saksan Vagi-konsernin autoja ja nehän toimii. No veikkaan, että Toton heikentynyt brändimielikuva johtuu Veikkauksen uhkapelimonopoliaseman väärinkäytöstä. Niisti peliongelmaisilta rahaa ja jakoi ne hyväveliverkostojensa kautta tehottomille järjestöille tuhlattavaksi. Tai sit siellä oli myös pari hevoskuolemaa tänä vuonna. Saludo. Suomalaiset rakastaa hyvää kahvia. Caruna. Suomalaiset vihaa monopoliaseman väärinkäyttöä. Teboil. No varmasti Venäjä-yhteydet, mutta emme kyllä ole ikinä nähnyt mitenkään erityisen hyvää Teboil-asemaa. Tesla. Maaseudulla vihataan sähköautoilijoita ja kaupungeissa vihataan Elon Muskia. 7. Jos sä puhut pahaa ihmisistä, niin ihmiset todennäköisesti ajattelee susta aika pahaa. Tässä oli mun näkemys googlaamatta. Kerro kommenteissa, jos mä oon jonkun kohdalla ihan metsässä. Kuinka kansan pulssilla on?